Good morgonella! Tässä Veelokissa lähdetään retki luistelemaan. Ja no mä en vielä kerro, että mikä on meidän kohde ja minkä takia me lähdetään, mutta tää on Punkaharjulla ihan uusi juttu, ei ollut montaa vuotta ja tää on aivan sikaa siisti. Kohta näet miksi. Aloin Samu, eka kerta tänä talvena, joten pientä epävarmuutta vielä ensi metreillä. Se on silleen, että kyllä tää niinku käy tonne jalkoihin. Tai sit sitä on vaan niin tuota jännittää niin paljon, kun ei oo ennen mennyt. Kummi se EV on. Se käy jalkoihin. Mites pitkää pätkää sä yleensä vetelit? Yleensä nyt riippuu siitä, miten paljon aikaa, mutta 10 kilometristä 25. Tää nyt me Jertsan kanssa vedetään 5,5. Joo. No. Nyt ollaan määräpäässä. Ja mennään laittaa notchkiin tulee. Näette malliesimerkin, miten sytytetään notchki. Siis niinku... Mä käytin Jertsan kanssa vähän tuota moottorikelkkailemassa. Pikkasen otti päähän, kun se notchki ei niinku mennänyt syttyy. Ja... Sitten mä tajusin sen virheen. Mulla oli niinku sytytysnestettä, mutta ei sytytyskeeliä, koska tää sytytyskeeliä nyt... Tää melkein pitää olla. Kukaan sytyttää notchkiä ilman sytytyskeeliä? Ja nyt kun sitä on, niin ei sitten himmailla. Ajatellaan niinku näin, ihan reilusti. Tää on niinku marinointia, laitetaan tälleen. Jos ei nyt syty, niin on kyllä ii. Meillä on nyt tämmönen vähän niinku firman virkistäytymispäivä, nimittäin Evetsu on täällä messissä ja Jertsa on täällä messissä ja messi paistaa koko porukalle letut. On kyllä nyt aika huonon näköinen nuotio, jos niinku nuotio arvosteli ja tulisi. Minä kyllä oikeasti nähnyt ikinä kenenkään laittavan noin paljon sytytyskeeliä nuotioon. Jokaisen puuhun. Jokaisen puuhun. Ihan oikeesti. Ja sitten... Meillä on sytykkeitä täällä olemassa. Ai et. Nyt. Näin tää homma toimii. Yhden tulitikun taktiikalla. Oh. Jero, näin se. Oma niinku... Tämä itsetunto ja miehisyys on palautettu, koska viime kerralla kävi vähän köpössä. Mitäs kaikkea sulla oli? Joo, mä lähdin tarjoilussa silleen, etten välttämättä niinku himmaile, koska tässä mulla on tää lettutaikina. Sen jälkeen löytyy kermavaahtoa, sit löytyy vaniljakastiketta, jos ei halua kermavaahtoa, nutella. Sit löytyy hilloa, sit löytyy muumilimunaadia, sit löytyy novellivissyä ja no siinähän nyt olikin. Mä sanoisin, että toi oli niinku master level. Ensimmäinen lettu on valmis. Uskaltaako Eve testata? Kai. Se on jäätynyt, mutta se nyt on suklaista. Ui, se on parasta, kun on kylmää kermaa. Jääkö siihen mennä? Pääs mennä samoin päin. Oho. Oikeesti se syy, minkä takia tänne reissulle lähettiin, niin mä ajattelin, että keksis jonkun hienon jutun, jonkun sankaritarinan täältä tai jonkun, mutta se oikein syy, minkä takia nyt tänne tänään lähetti, oli se, että tää retkiluistelusysteemi vetäminen tuosta Punkaharjun harjun portilta, että ne on pitänyt koko talven tätä rataa pystyssä ja tullut hirmusti lunta ja viime talvena ei tullut kunnolla jäätä ja silti ne yrittää, niin mielestäni se on vaan hieno juttu. Et se on tosi makea homma ja tämähän niinku on oikeastaan ykkösjuttu mun mielestä nyt talvella Punkaharjulla, jos ei tykkää sitten niinku ihan perus pertsikka hiihosta. Niin tämmönen retkiluisteluhomma. Jos et ole ennen testannut, kannattaa ehdottomasti käydä testaamassa. Punkaharjulla, jos olet käymässä, niin Harjun portilta löytyy vehkeet ja siitä alkaa sitten reitti. Jertsalle tuli vähän pieni lettu, mutta maistaa siitä. Kiitos. Tuliko hyvä? Kieltämättä.
Vähän pois olla enempi kermavaahtoa. Puolet on nutellaa, puolet on paremman hinnan. Hei, tähän väliin on hyvä kertoa, nimittäin Storesta löytyy tämmösiä Dimexin paitoja. Jos et tiennyt, niin löytyy tässä värissä. Tsekatkaa. Ja sitten... Ja tämmösiä! Elikkä jos yhtä kiinnostaa ja tykkää tästä luukista, niin kuin meistä tykkää, niin tuossa videon alapuolella on linkki, mistä pääset shoppaille. Eiköhän mennä takas luistelemaan. Marko, pikkasen näyttäytyy siellä siis ihan ujosti, niin heti kun... Vähänkään olisi mahkuja, niin silloin otetaan. Eli nyt Dimexi kollegeille vaatteille ja tälle meidän Jorkki, mikä tämän karvahatulle, niin tehdään vähän promokuvia. Kauppaa käyntiin. Pikkasen tulee muuten hotsituksia veneilyyn, kun pääsee tänne Helmenkyytiin, mitä tästä aina kesällä niin ajellaan ohi. Ai. Hei hoi! Se on retkiluistelu tehty. Aika paljon kylmeni keli, kun lähti toi aurinko pois. Mutta suosittelen, jos et ole testannut, niin käy testaamassa. Ja hei, suosittelen mulle jotain uusia tämmöisiä siistejä juttuja, koska tää retkiluistelu oli mulle vähän tämmönen uusi juttu. Et jos sulla on semmosia hommia, mitä mun kannattaisi testailla, niin laitahan kommentti. Ois siisti testata uusia juttuja. Mikä Jero olisi semmonen uusi juttu, mitä haluttais kokeilla? Liukuluvikengät. Liukulumikengät! Ne! Niitä lähdetään testaamaan seuraavan kerran. Hei! Sitä mä haluaisin testata. Jos tiedät, mistä löytää liukulumikengät, niin meissähän lopetaisi kokeilla. Oikein kunnon retki. Miettikää vaikka kolilla jonnekin. Ollaan metässä yötä ja semmonen hei! Sehän meidän pitääkin tehdä. No! Kuitenkin laita peukku, jos tykkäs tästä vlogista. Kommentoi tänne alle, mitä mun kannattaisi testata liukulumikengät vaellusten lisäksi. Nähdään seuraavassa pätkässä. Morjens!